Shabbat shalom. Tervetuloa Suomi Toora viikoittaiseen raamattupiiriin, jossa voimme raamattua kannesta kanteen. Tämä on jakso 2, jossa luemme Mooseksen ensimmäisestä kirjasta, ensimmäisestä luvusta, päättyen lukuun 9, jakeeseen 29. Ensimmäinen Mooseksen kirja, Genesis. Alussa Elohim loi taivaan ja maan. Maa oli autio ja tyhjä. Pimeys peitti syvyydet ja Elohim henki liikkui vetten yllä. Elohim sanoi, tulkoon valo, ja valo tuli. Elohim näki, että valo oli hyvä. Elohim erotti valon pimeydestä, ja hän nimitti valon päiväksi. Ja pimeyden hän nimitti yöksi. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni ensimmäinen päivä. Elohim sanoi, tulkoon kaartuva kansi vesien väliin erottamaan vedet toisistaan. Elohim teki kannen ja erotti toiset vedet sen alapuolelle ja toiset sen yläpuolelle. Niin tapahtui. Ja Elohim nimitti kannen taivaaksi. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni toinen päivä. Elohim sanoi, kokoontukoon taivankannen alapuolella olevat vedet yhteen paikkaan, niin että maan kamara tulee näkyviin. Ja niin tapahtui. Elohim nimitti kiinteän kamaran maaksi, ja sen paikan, mihin vedet olivat kokoontuneet, hän nimitti mereksi. Ja Elohim näki, että niin oli hyvä. Elohim sanoi, kasvakoon maa vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka maan päällä kantavat hedelmissään kukin lajinsa mukaista siementä. Ja niin tapahtui. Maa versoi vihreyttä, siementä tekeviä kasveja ja hedelmäpuita, jotka antoivat hedelmissään kukin oman lajinsa mukaista siementä. Elohim näki, että niin oli hyvä. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni kolmas päivä. Elohim sanoi, tulkoon valoja taivan kanteen erottamaan päivän yöstä ja olkoon ne merkkeinä osoittamassa määräaikoja, hetkiä ja vuosia. Ne loistakoon taivan kannesta ja antakoot valoa maan päälle. Ja niin tapahtui. Elohim teki 2 suurta valoa, suuremman hallitsemaan päivää ja pienemmän hallitsemaan yötä sekä tähdet. Hän asetti ne taivan kanteen loistamaan maan päälle, hallitsemaan päivää ja yötä ja erottamaan valon pimeydestä. Elohim näki, että niin oli hyvä. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni 4. päivä. Elohim sanoi, viliskööt veden eläviä olentoja ja lennelkööt linnut ilmassa taivan kannen alla. Niin Elohim loi suuret meripedot ja kaikki muut elävät olennot, joita vedet vilisevät, sekä kaikki siivekkäiden lajit. Elohim näki, että niin oli hyvä. Hän siunasi ne sanoen, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää ja täyttäkää meren vedet ja linnut, lisääntykö maan päällä. Tuli ilta ja tuli aamu. Näin meni 5. päivä. Elohim sanoi, tuottakoon maa kaikenlaisia eläviä olentoja, kaikki karjaeläinten, pikkueläinten ja villieläinten lajit, ja niin tapahtui. Elohim teki villieläimet, karjaeläimet ja erilaiset pikkueläimet, kaikki eläinten lajit, ja Elohim näki, että niin oli hyvä. Elohim sanoi, tehkäämme ihminen, tehkäämme hänet kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja, karjaeläimiä, maata ja kaikkia pikkueläimiä, joita maan päällä liikkuu. Ja Elohim loi ihmisen kuvakseen. Elohimin kuvaksi hän hänet loi. Mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Elohim siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Vallitkaa merenkaloja, taivaan lintuja ja kaikkea
mikä maan päällä elää ja liikkuu. Elohim sanoi vielä, minä annan teille kaikkia siementä tekevät kasvit, joita maan päällä on, ja kaikki puut, joissa on siementä kantavat hedelmät. Olkoot ne teidän ravintonne. Ja villieläimille ja taivaan linnuille ja kaikille, mikä maan päällä elää ja liikkuu, minä annan ravinnoksi vihreät kasvit. Niin tapahtuu. Ja Elohim sanoi, Elohim katsoi kaikkea tekemänsä ja kaikki oli hyvää. Tuli ilta ja tuli aamu ja näin meni 6. päivä. Näin tulivat valmiiksi taivas ja maa ja kaikki mitä niissä on. Elohim oli saanut työnsä päätökseen ja 7. päivänä hän lepäsi kaikesta työstään. Ja Elohim siunasi 7. päivän ja pyhitti sen, koska hän sinä päivänä lepäsi kaikesta luomustyöstään. Tämä on kertomus siitä, kuinka taivas ja maa saivat alkunsa silloin, kun ne luotiin. Siihen aikaan, kun Jahua Elohim teki maan ja taivaan, ei maan päällä ollut vielä yhtään pensasta, eikä edes ruoho ollut noussut esiin, sillä Jahua Elohim ei ollut antanut sateen kastella maata, eikä ihmistä vielä ollut maata viljelemässä. Mutta maasta kumpusi vettä, ja se kasteli maan pinnan. Ja Jahua Elohim muovasi maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraiminsa elämän henkäyksen. Näin ihmisestä tuli elävä olento. Jahua Elohim istutti puutarhan itään, Edeni, ja sinne hän asetti ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Jahua Elohim kasvatti maasta esiin kaikenlaisia puita, jotka olivat kauniita katsella ja joiden hedelmät olivat hyviä syödä, ja paratiisin keskellä hän kasvatti elämän puun sekä hyvän ja pahan tiedon puun. Edenistä sai alkunsa joki, joka kasteli puutarhan ja joka sieltä lähtiessään jakautui 4 haaraksi. Ensimmäinen on Piison, se kiertää koko Havilan maan, missä on kultaa. Ja sen maan kulta on hyvää. Siellä on myös suitsutus, pihkaa ja onyxkiveä. Toisen joen nimi on Giihu. Se kiertää koko Nuubian maan. 3. joen nimi on Tigris, ja se virtaa Assurin editse, ja 4. joki on Efrat. Jahua Elohim asetti ihmisen Edeniin, puutarhaan, viljelemään ja varjelemaan sitä. Jahua Elohim sanoi ihmiselle, saat vapaasti syödä puutarhan kaikista puista, vain siitä puusta, joka antaa tiedon hyvästä ja pahasta. Älä syö, sillä sinä päivänä, jota siitä syöt, olet kuoleman oma. Jahua Elohim sanoi, ei ole hyvä ihmisen olla yksinään. Minä teen hänelle kumppanin, joka sopii hänen avukseen. Ja Jahua Elohim muovasi maasta kaikki villieläimet ja kaikki taivaan linnut ja vei ne ihmisen luo nähdäkseen, minkä nimen hän kullekin antaisi. Ja jokainen elävä olento sai sen nimen, jolla ihminen sitä kutsui. Näin ihminen antoi nimet kaikille karjaeläimille, kaikille linnuille ja kaikille villieläimille. Mutta ihmiselle ei löytynyt sopivaa kumppania. Silloin Jahua Elohim vaivutti ihmisen syvään uneen ja otti hänen nukkuessaan yhden hänen kylkiluistaan ja täytti kohdan lihalla. Jahua Elohim teki tästä kylkiluusta naisen ja toi hänet miehen luo. Ja mies sanoi, tämä on minun luustani ja liha minun lihastani. Naiseksi häntä sanottakoon, miehestä hänet on otettu. Siksi mies jättää isänsä ja äitinsä ja liittyy vaimoonsa, niin että he tulevat yhdeksi lihaksi, ja he olivat molemmat alasti, mies ja hänen vaimonsa, eivätkä he tunteneet häpeää. Käärme oli kavalin kaikista eläimistä, jotka Jahua Elohim oli luonut. Se sanoi naiselle, onko Elohim todella sanonut, te ette saa syödä mistään puutarhan puusta? Nainen vastasi käärmeelle, kyllä me saamme syödä puutarhan puiden hedelmiä,
vain siitä puusta, joka on keskellä paratiisia. Elohim on sanonut, älkää syökö sen hedelmiä, älkää edes koskeko niihin, ette te kuolisi. Silloin käärme sanoi naisille, ei, ette te kuole, mutta Elohim tietää, että niin pian kuin te syötte siitä, teidän silmänne avautuvat ja teistä tulee Elohimin kaltaisia. Niin, että tiedätte kaiken sekä hyvän että pahan. Nainen näki nyt, että puun hedelmät olivat hyviä syödä ja että se oli kaunis katsella ja houkutteleva, koska se antoi ymmärrystä. Hän otti siitä hedelmän ja söi sen ja antoi myös miehelle, joka oli hänen kanssaan, ja mieskin söi. Silloin heidän silmänsä avautuivat ja he huomasivat olevansa alasti. He sitoivat yhteen viikunnan lehtiä ja kietoivat ne vyötäröllään. Kun iltapäivää viileni, he kuuluvat Elohimin kävelevän puutarhassa. Silloin mies ja nainen menevät Elohimia piiloon puutarhan puiden sekaan. Jahua Elohim huusi miestä ja kysyi, missä sinä olet? Mies vastasi, minä kuulin sinun askeleesi puutarhassa. Minua pelotti, koska olen alasti, ja siksi piilouduin. Jahua Elohim kysyi, kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi, nainen, jonka sinä annoit minulle kumppaniksi, antoi minulle sen puun hedelmän ja minä söin. Silloin Jahua Elohim sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme minut petti ja minä söin. Jahua Elohim sanoi käärmeelle, koska tämän teit, olet kirottu, toisin kuin muut eläimet, karja ja pedot. Sinun madeltava patsallasi ja syötävä maan tomua, niin kauan kuin elät. Ja minä panen vihan sinun ja naisen välille, ja sinun sukusi ja hänen sukunsa välille. Ihminen on iskevä sinun pääsi murskaksi, ja sinä olet iskevä häntä kantapäähän. Naiselle hän sanoi, minä teen suuriksi sinun raskautesi vaivat, ja kivulla sinä olet synnyttävä lapsesi. Kuitenkin tunnet halua miehesi, ja hän pitää sinua vallassaan. Ja miehelle hän sanoi, koska teit niin kuin vaimosi sanoi, ja söit puusta, josta minä kielsin sinua syömästä, niin olkoon maa sinun takiasi kirottu. Kovalla työllä sinun on hankittava siitä elantosi, niin kauan kuin elät. Maa kasvaa sinulle, orjan tappuraa ja ohdaketta, mutta sen kasveista joudut ottamaan ravintosi. Otsa hiessä sinun on hankittava leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinut on otettu. Maan tomua sinä olet, maan tomuun sinä palaat. Mies antoi vaimolle nimeksi Eeva, sillä hänestä tuli kaikkien ihmisten kantaäiti. Ja Jahua Elohim teki Adamille ja hänen vaimolleen nahasta vaatteet ja puki heidät niihin. Sitten Jahua Elohim sanoi, ihminen on nyt kuin me. Hän tietää sekä hyvän että pahan, että hän nyt vain ota elämän puusta hedelmää ja syö ja niin elä ikuisesti. Niin Jahua Elohim ajoi ihmisen pois Edenin puutarhasta ja pani hänet viljelemään maata, josta hänet oli tehty. Hän karkotti ihmisen ja asetti Edenin puutarhan itäpuolelle kerupit ja salamoivan, leimuavan miekan vartioimaan elämän puulle vievää tietä. Mies yhtyi vaimoonsa Eevaan, ja Eeva tuli raskaaksi ja synnytti Kainin. Eeva sanoi, minä olen Jahuan avulla saanut poikalapsen. Sitten hän synnytti Kainille veljen, Aabel. Aabelista tuli lammaspaimen ja Kainista maanviljelijä. Kerran Kain toi Jahualle uhrilahjaksi maan satoa, ja Aabel toi lampaitensa erikoiskaritsoja ja niiden rasvaa. Jahua katsoi suopeasti Aabelin ja hänen uhrinsa, mutta Kainin ja hänen uhrinsa puoleen hänen katsoi. Silloin Kain suuttui kovin ja hänen katseensa synkistyi.
Jahua kysyi Kainilta, miksi sinä suutuit ja katselet synkkänä maahan? Jos teet oikein, voit kohottaa katseesi, mutta jos et tee, on synti ovella vaanimassa. Sinua se haluaa, mutta sinun on pidettävä se kurissa. Kain sanoi veljelleen Aabelille, lähde mukaani. Mutta kun he olivat kulkeneet jonkin matkaa, Kain kävi veljensä Aabelin kimppuun ja tappoi hänet. Silloin Jahua kysyi Kainilta, missä on veljesi Aabel? Kain vastasi, en tiedä, olenko minä veljeni vartija? Jahua sanoi, mitä oletkaan tehnyt, etkö kuule, kuinka veljesi veri huutaa minulle maasta? Nyt olet kirottu, etkä voi jäädä tänne, sillä tämän maan oli avattava suunsa ja otettava vastaan veljesi veri, jonka sinä vuodatit. Kun koetat viljellä maata, se ei enää ruoki sinua, vaan sinun on harhailtava kodittomana ja pakolaisena maan päällä. Kain sanoi Jahualle, syntini rangaistus on minulle liian raskas kantaa. Kun sinä nyt karkotat minut tältä seudulta, minä joudun pois kasvojesi edestä. Minun on harhailtava kodittomana ja pakolaisena maailmalla. Silloin kuka hyvänsä, joka minut kohtaa, voi tappaa minut. Mutta Jahua sanoi hänelle, ei, vaan koskettakoon 7-kertaisesti sille, joka tappaa Kainin. Ja Jahua pani Kainin merkin, ettei kukaan, joka hänet kohtaa, tappaisi häntä. Niin Kain lähti pois Jahuan kasvojen edestä ja asettui asumaan Nodin maahan Edenin itäpuolelle. Kain yhtyi vaimoonsa, ja tämä tuli raskaaksi ja synnytti Henokin. Kain oli ensimmäinen, joka perusti kaupungin, ja hän antoi sille nimen poikansa Henokin mukaan. Henokille syntyi Irad, Iradille syntyi Mehujael, Mehujaelille syntyi Metusael, ja Metusaelille syntyi Lemek. Lemek otti itselleen 2 vaimoa. Toisen nimi oli Ada ja toinen Silla. Ada synnytti Jabalin, josta tuli teltoissa asuvien paimentolaisten kantaisä. Jabalin veli oli nimeltään Jubal, ja hänestä tuli ensimmäinen harpun ja huilunsoittaja. Myös Silla synnytti pojan, Tubal-Kainin, sepän, joka aloitti bronssin ja raudan takomisen. Tubal-Kainilla oli sisar, jonka nimi oli Naama. Lemek sanoi vaimoilleen, Aada ja Silla, kuulkaa minua ja Lemekin vaimot, ottakaa korvinne minun sanani. Jo yhdestä haavasta minä tapan miehen, jo yhdestä naarmusta nuorukaisen. Jos Kainin puolesta kostetaan 7, niin Lemekin puolesta 77 kertaa. Aadam yhtyi taas vaimoonsa, ja tämä synnytti pojan. Eeva antoi hänelle nimen Set ja sanoi, Elohim on suunnut minulle uuden jälkeläisen Aabelin sijaan, jonka Kain tappoi. Setilläkin syntyi poika, ja Set antoi hänelle nimen Enos. Niihin aikoihin alettiin nimetä kutsuen rukoilla avuksi Jahuaa. Tämä on luettelo Aadamin jälkeläisistä. Luodessaan ihmisen, ja Elohim teki hänet kaltaisekseen. Hän loi ihmisen mieheksi ja naiseksi, ja hän siunasi heidät ja antoi heille nimeksi ihminen, silloin kun heidät luotiin. Kun Adam oli elänyt 130 vuotta, hänelle syntyi poika, joka oli hänen näköisensä, hänen kaltaisensa, ja hän antoi pojalle nimen Set. Setin syntymän jälkeen Adam eli vielä 800 vuotta, ja hänelle syntyi sinä aikana lisää poikia ja tyttäriä. Adam eli kaikkiaan 930 vuotta, ja sitten hän kuoli. Ja Set oli elänyt 105 vuotta. Hänelle syntyi Enos. Eenosin syntymän jälkeen Set eli vielä 807 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Set oli kaikkiaan 912 vuotta ja kuoli sitten. Kun Enos oli elänyt 90 vuotta, hänelle syntyi Kenaan.
Kenaanin syntymän jälkeen Enos eli vielä 815 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Enos eli kaikkiaan 905 vuotta ja kuoli sitten. Kun Kenaan oli elänyt 70 vuotta, hänelle syntyi Mahalalel. Mahalalel syntymän jälkeen Kenaan eli vielä 840 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Kenaan eli kaikkiaan 910 vuotta ja kuoli sitten, kun Mahalalel oli elänyt 65 vuotta, hänelle syntyi Jered. Jeredin syntymän jälkeen Mahalalel eli vielä 830 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Mahalalel eli kaikkiaan 895 vuotta ja kuoli sitten. Kun Jered oli elänyt 162 vuotta, hänelle syntyi Henok. Henokin syntymän jälkeen Jered eli vielä 800 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Jered eli kaikkiaan 962 vuotta ja kuoli sitten. Kun Henok oli elänyt 65 vuotta, hänelle syntyi Metusela. Metusela syntymän jälkeen Henok eli vielä 300 vuotta, vaeltaen aina Elohimin tahdon mukaisesti, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Henok eli kaikkiaan 360 vuotta. Hän vaelsi kuuliaisena Elohimille. Sitten häntä ei enää ollut, sillä Elohim otti hänet luokseen. Kun Metusela oli elänyt 187 vuotta, hänelle syntyi Lemek. Lemek syntymän jälkeen Metusela eli vielä 782 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Metusela eli kaikkiaan 969 vuotta ja kuoli sitten. Kun Lemek oli elänyt 182 vuotta, hänelle syntyi poika. Hän antoi pojalle nimen Noa ja sanoi, tämä poika on antava meille lohtua työssämme ja vaivan näössämme, kun viljelemme maata, jonka Jahua on kironnut. Lemek eli Noan syntymän jälkeen vielä 595 vuotta, ja hänelle syntyi lisää poikia ja tyttäriä. Lemek eli kaikkiaan 777 vuotta ja kuoli sitten. Kun Noa oli elänyt 500 vuotta, hänelle syntyivät Seem, Haam ja Jafe. Kun ihmiset alkoivat lisääntyä maan päällä ja heille syntyi tyttäriä, Elohimin pojat huomasivat, että ihmisten tyttäret olivat kauniita, ja he ottivat näistä vaimoikseen, keitä halusivat. Jahua sanoi, minä en anna elävän hengen asua ihmisessä miten kauan tahansa. Ihminen on lihaa, heikko ja katoavainen. Olkoon siis hänen elinikänsä enintään 120 vuotta. Siihen aikaan ja myöhemminkin oli maan päällä jättiläisiä, kun Elohimin pojat yhtyivät ihmisten tyttäriin ja nämä synnyttivät heille lapsia. Juuri näitä olivat muinaisajan kuuluisat sankarit, kun Jahva näki, että ihmisten pahuus lisääntyi maan päällä ja että heidän ajatuksensa ja pyrkimyksensä olivat kauttaaltaan pahat. Hän katoi, että oli tehnyt ihmisen ja murehti sydämessään. Ja Jahva sanoi, minä pyyhin maan päältä ihmisen, jonka olen luonut, ja ihmisen, mukana karjaeläimet, pikkueläimet ja taivaan linnut, sillä minä kadun, että olen ne tehnyt. Mutta Noa oli Jahvalle mieluinen. Tämä on kertomus Noasta ja hänen suvustaan. Noa oli aikalaistensa joukossa ainoa oikeamielinen ja nuhteeton, ja hän vaelsi Elohimille kuuliaisena. Hänelle syntyi 3 poikaa, Shem, Ham ja Jafe. Siihen aikaan turmelus levisi maassa, ja Elohimin silmien alla ja väkivalta täytti maan. Kun
Ja Elohim katseli maata. Hän näki, että turmelus vallitsi kaikkialla, sillä ihmiset kuluttavat elämänsä pahuudessa. Elohim sanoi Noalle, minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta elollisesta, sillä maa on ihmisten takia täynnä väkivaltaa. Minä hävitän heidät ja maan heidän kanssaan. Tee itsellesi arkki sypressipuusta, rakenna se huoneita täyteen ja tiivistä se maapiellä sisältä ja ulkoa. Tällaiseksi sinun tulee tehdä arkki. Sen pituus olkoon 300 kyynärää, leveys 50 ja korkeus 30 kyynärää. Rakenna arkkin katto ja tee siitä kyynärän verran kaltava. Sijoita ovi arkin kylkeen ja rakenna arkkin 3 kerrosta. Minä lähetän veden paisumuksen maan päälle hävittämään taivaan alta kaiken, missä on elämän henki. Kaikki on tuhoutuvaa maan päältä, mutta sinun kanssasi minä teen liiton. Sinun tulee mennä arkkiin ja ottaa mukaan poikasi, vaimosi ja poikiesi vaimot. Ja kaikkia elollisia sinun tulee ottaa mukaasi arkkiin 2, uros ja naaras, että ne säilyisivät hengissä sinun kanssasi. Lintuja, karjaeläimiä ja kaikkia pikkueläimiä tulkoon luoksesi 2 muutakin lajia, jotta ne jäisivät henkiin. Sinun tulee ottaa mukaan arkkiin kaikenlaista syötävää, niin että sinulla ja kaikilla muilla on mitä syödä. Noa teki kaiken niin kuin Elohim oli häntä käskenyt. Jahua sanoi Noalle, mene perheinesi arkkiin, sillä minä olen havainnut sinut ainoaksi oikein mieliseksi tämän sukupolven joukossa. Ota kaikkia uhrikelpoisia karjaeläimiä, 7 paria, uroksia ja naaraita, mutta kaikkia epäpuhtaita karjaeläimiä ota 2, uros ja naaras. Myös taivaan lintuja ota 7 paria, uroksia ja naaraita, että niiden suku jatkuisi maan päällä. 7 päivän kuluttua minä lähetän maan päälle sateen, joka kestää 40 päivää ja 40 yötä. Minä pyyhin pois maan päältä kaikki olennot, jotka olen luonut. Noa teki niin kuin Jahva oli häntä käskenyt. Noa oli 600 vuoden ikäinen, kun veden paisumus tuli. Hän vei poikansa vaimonsa ja poikiensa vaimot mukanaan arkkin veden paisumukselta turvaa. Uhrikelpoisia ja epäpuhtaita karjaeläimiä, lintuja ja kaikkia maalla liikkuvia pikkueläimiä meni pareittain, uros ja naaras, muutakin lajia. Noan luo arkki, niin kuin Elohim oli hänelle sanonut. Kun 7 päivää oli kulunut, tuli veden paisumus maan päälle. Sinä vuonna, jona Noa täytti 600 vuotta, vuoden 2. kuukauden 17. päivänä, puhkesivat kaikki syvyyden lähteet ja taivaan ikkunat aukenivat. Maan päällä satoi rankasti 40 päivää ja 40 yötä. Juuri sinä päivänä Noa sekä hänen 3 poikansa Shem, Ham ja Jafet, hänen vaimonsa ja hänen 3 poikansa vaimot menivät arkkiin. Heidän lisäkseen arkkiin meni kaikkia villieläimiä, karjaeläimiä ja maalla liikkuvia pikkueläimiä sekä kaikkia lintuja, niin pikkulintuja kuin muitakin siivekkäitä. Noon luo tuli kaikkia eläviä olentoja parettain, jokaista lajia uros ja naaras, niin kuin Elohim oli Noalle sanonut, ja Elohim sulki oven Noan jälkeen. Niin tuli vedenpaisumus 40 päiväksi maan päälle. Vedet nousivat ja nostivat arkin irti, niin että se kohosi korkealle maasta. Vedet paisuivat ja lisääntyivät suuresti maan päällä, ja arkki ajelehti veden pinnalle. Ja vedet paisuivat paisumistaan, kunnes korkeimmatkin vuoret peittyivät. Vesi nousi, ja vuoret jäivät 15 kyynärää veden alle. Silloin tuhoutuivat kaikki maan elävät olennot, linnut, karjaeläimet
villieläimet ja kaikki maan päällä vilisevät pikkueläimet sekä kaikki ihmiset, kaikki kuivalla maalla elävät olennot kuolevat, kaikki joissa oli elämän henkäys. Näin Jahua pyyhkäisi maan päältä kaikki elävät olennot, ihmiset, karjaeläimet, pikkueläimet ja linnut. Kaikki ne hän pyyhkäisi pois. Jäljelle jäivät vain Noa sekä ne, jotka olivat hänen kanssaan arkissa. Maa oli veden vallassa 150 päivää. Mutta Elohim ei unohtanut Noaa eikä villieläimiä ja karjaeläimiä, jotka olivat arkissa hänen mukanaan, vaan pani tuulen puhaltamaan maan yli ja vedet lakkasivat nousemasta. Syvyyden lähteet ja taivaan ikkunat sulkeutuivat ja sade taukosi. Vedet väistyivät väistymistään ja maan päältä, ja 150 päivän kuluttua vedet olivat alentuneet niin paljon, että arkki pysähtyi 7. kuun 17. päivänä Araratin vuoristoon. Vedet vähenivät vähenemistään 10. kuuhun saakka, ja 10. kuun ensimmäisenä päivänä tulivat vuorten huiput näkyviin. Kun vielä 40 päivää oli kulunut, Noa avasi arkin ikkunaluukun, jonka hän oli tehnyt, ja päästi lentoon korpin. Se lähti ja lenteli edestakaisin, kunnes vedet olivat kuivuneet maan päältä. Sitten hän lähetti luotaan kyyhkysen, saadakseen tietää, joko maa oli tullut esiin veden alta, mutta se ei löytänyt jalansijaa, mihin jäädä levähtämään, vaan palasi hänen luokseen arkkiin. Silloin vesi peitti yhä koko maan pinnan, ja hän ojensi kätensä ja otti kyyhkysen luokseen arkkiin. Hän odotti vielä 7 päivää ja lähetti kyyhkysen uudelleen arkista. Kun kyyhkynen illan suussa palasi hänen luokseen, sillä oli nokassaan tuore olivipuun lehti. Siitä Noa ymmärsi, että vedet olivat käyneet vähin maan päällä. Hän odotti silti 7 päivää lisää ja päästi kyyhkysen jälleen lentoon, eikä se enää palannut hänen luokseen. Ensimmäisenä päivänä 1. kuuta sinä vuonna, jona Noa täytti 601 vuotta, vedet eivät enää peittäneet maata. Noa poisti arkin katon ja näki, että maan pinta oli kuivunut. 2. kuun 27. päivänä maa oli kokonaan kuiva. Silloin Elohim sanoi Noalle, lähde ulos arkista ja ota mukaan vaimosi, poikasi ja poikiesi vaimot. Vie mukanasi ulos kaikki eläimet, jotka ovat luonasi, kaikki elävät olennot, linnut, karjaeläimet ja maan päällä liikkuvat pikkueläimet. Villisköön maa niitä jälleen, ja olkoot ne hedelmälliset ja lisääntykööt maan päällä. Niin Noa lähti poikiensa vaimonsa ja poikiensa vaimojen kanssa ulos. Ja kaikki eläimet, kaikki pikkueläimet, linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat lähtevät suvuttain arkista. Sitten Noa rakensi alttarin Jahualle, otti kaikkia uhrikelpoisia karjaeläimiä ja uhrikelpoisia lintuja ja uhrasi ne polttouhrina alttarilla. Ja kun Jahua tunsi uhrisavun tuoksun, hän sanoi mielessään, minä en enää koskaan kiroa maata ihmisen tähden, vaikka ihmisen ajatukset ja teot ovat pahat nuoruudesta saakka. Enää en hävitä kaikkea elävää niin kuin teen. Niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö eikä korjuu, ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Elohim siunasi Noan ja hänen poikansa ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset ja lisääntykää ja täyttäkää maa. Kaikki villieläimet ja taivaan linnut, kaikki maan päällä liikkuvat eläimet, merenkalat pelkäävät ja säikkyvät teitä. Ne on annettu teidän valtaanne. Teidän ravintonanne olkoot kaikki olennot, jotka elävät ja liikkuvat, ja kaikki minä annan nyt teille, niin kuin annoin teille vihreät kasvit.
mutta lihaa, jossa vielä on jäljellä sen elämän voima, veri, te ette saa syödä. Ja jokaisen, joka vuodattaa teidän verenne, teidän elämän voimanne, minä vaadin tilille. Minä vaadin tilille jokaisen eläimenkin. Vaadin tilille jokaisen ihmisen, joka vuodattaa lähimmäisensä veren. Joka ihminen veren vuodattaa, hänen verensä on ihminen vuodattava, sillä omaksi kuvakseen Elohim teki ihmisen. Olkaa hedelmälliset ja lisääntykää. Lisääntykää ja levitkää yli maan. Ja Elohim sanoi Noalle ja hänen pojilleen, minä teen liiton teidän ja teidän jälkeläistenne kanssa, kaikkien elävien olentojen kanssa, jotka ovat teidän kanssanne maan päällä, lintujen, karjaeläinten ja kaikkien pikkueläintenkin kanssa, kaikkien niiden kanssa, jotka tulevat arkista ulos. Minä teen liiton ja annan teille lupaukseni. Koskaan enää ei veden paisumus tuhoa kaikkea elävää. Se ei koskaan enää hävitä maata. Elohim sanoi vielä, tämä on merkkinä liitosta, jonka minä teen teidän sekä kaikkien maan päällä elävien olentojen kanssa, kaikkiin tuleviin sukupolviin asti. Minä asetan kaareni pilviin, ja se on oleva merkkinä minun ja maan välisestä liitosta, kun annan pilvien nousta taivaalle, ja sateenkaari näkyy pilvissä. Muistan liiton, jonka olen tehnyt kaikkien elävien olentojen, kaikkien elollisen kanssa. Veret eivät enää koskaan paisu tuhotulvaksi pukuttamaan kaikkea elävää. Kaari näkyy pilvissä, ja kun minä sen näen, muistan ikuisen liiton, jonka olen tehnyt kaikkien elävien olentojen, kaikkea maan päällä elävien kanssa. Ja Elohim sanoi vielä Noalle, tämä on sen liiton merkki, jonka minä teen kaikkien maan päällä elävien kanssa. Noan pojat, jotka lähtivät arkista, olivat Shem, Ham ja Jafet, ja Haamista tuli Kanaanin isä. Nämä kolme olivat Noan pojat, ja heidän jälkeläisiään ovat kaikki maailman ihmiset. Noa ryhtyi viljelemään maata ja istutti ensimmäisen viinitarhan. Mutta kun hän joi viiniä, hän juopui ja jäi alastomana makaamaan telttaansa. Haam, Kanaanin isä, näki isänsä alastomuuden ja kertoi siitä ulkona molemmille veljilleen. Silloin Shem ja Jafet ottivat viitan, levittivät sen harteilleen, menivät sisään selkeä edellä ja peittivät isänsä alastomuuden. Heidän kasvonsa olivat poispäin, eivätkä he nähneet isänsä alastomana. Kun Noa selvisi juopumuksestaan ja sai kuulla, mitä hänen nuorin poikansa oli hänelle tehnyt, hän sanoi, kirottu olkoon Kanaan, tulkoon hänestä veljensä orjienkin orja. Ja hän sanoi vielä, kiitetty olkoon Jahua, Sheemin Elohim, ja Kanaan olkoon Sheemin orja. Tehkoon Elohim laajaksi Jafetin suvun, ja saakoon se asua myös Seemin majoissa. Ja Kanaan olkoon heidän orjansa. Noa eli veden paisumuksen jälkeen vielä 350 vuotta. Kaikkiaan hän eli 950 vuotta, ja sitten hän kuoli. Päätämme tämän päivän lähetyksen Aaronin rukoukseen, joka löytyy 4. Mooseksen kirjasta kappaleesta 6, jakeet 22-27. Jahua siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Jahua kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Jahua kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauha. Jos Jahua suo, näemme seuraavalla viikolla. Shabbat shalom. Shabbat shalom.